Missä olit ja mitä teit, kun John F. Kennedy tulee täysiä vuosia tapahtumasta, sehän oli 63. marraskuussa 22. päivä, niin mua haastatellaan. Se johtuu siitä, että mä olin se uutisankkuri, joka silloiselle Suomelle kertoi sen ensimmäisenä, että John F. Kennedy on kuollut. Ja tämä tapahtumaketju alkoi vyöryä siten, että me oltiin lähdössä uutistoimituksesta, joka oli silloin Vesitornissa, juoksemaan kohti sitä alas studiota, kun printtien kellot paukkui ja kilisi, ja me menin katsoa, mitä siellä on, niin siellä oli APN ja Reuterin printeissä oli, että Kennedy on ammuttu Dallasissa. Mä revin sen printin mukaan ja sitten lähdettiin juoksemaan, ja kun me tultiin alas studiolle, niin mä sanoin ohjaajalle, että hei, että mä otan tämän heti tuohon kärkeen. Ja niin mä hyppäsin pulpetin tai ja kerroin, että näin on tapahtunut. Ja kerroin myöskin, että me odotetaan tässä nyt lisätietoja, joita odotettiin koko lähetyksen ajan. No sitten tämä tapahtumaketju kehittyi sillä lailla, että sinne uutistoimitukseen oli jäänyt uutistoimituksen siivooja ja filmiliekka ja Seppi Niemi. Ja kun ne kellot soivat koko ajan, niin meillä Seppi Niemi meni katsomaan, mitä siellä printeissä on. Ja soitti alas studiolle sitten, että täällä kerrotaan näissä printeissä, että Kennedy on kuollut. Mutta tämä meni ohjaamon kautta. Ja ohjaamolla oli tietysti, niin kuin tiedät, niin kaikkiin studiossa olleisiin manuihin, niillä oli kuulokkeet korvissa. Ja yhtäkkiä mun vieressä oleva manu menettää itse hillintään, se alkaa huutaa. Eli studiohenkilökuntaan kuuluva niin, lattiaohjaaja. Itse hillintään se alkaa huutaa suoraa huutoa kesken lähetyksen, että Kennedy on kuollut. No mä olen kuvassa, jolloin mä sitten odotin, että tuli joku filmipätkä siihen väliin. Mä sanoin, että kuka vahvistaa? Eihän mä voi väittää, että Kennedy on kuollut. Että USA-presidentti John F. Kennedy on kuollut. Niin. Mutta samaan aikaan meillä oli sitten auki Brysselin linjat, jossa oli Eurovisiokeskus. Ja sitä kautta oli tullut myöskin tieto. Ja näin mä sain sitten vahvistuksen sille, että näin on todella tapahtunut. Ja sitten vielä se Seppi Niemen puhelu, joten lähetys päätettiin sitten siihen, että mä kerroin, että näin on tapahtunut, että tällaisessa ammunnan seurauksessa näin, niin John F. Kennedy on kuollut. Ääni sortui, mutta kyllä sen kävi niin, että koko studio itki. Mm. Ei voinut mitään. Ehkä se on ollut niitä elämän suuria hetkiä. Oli. Puhuttelee vieläkin. Niin. Heikki Kahila, kiitos paljon tähän.